Hei! Tänään mä kerron teille, miten silitetään kauluspaita. Paitaa silittäessä kannattaa muistaa pari vinkkiä. Kannattaa noin puoli tuntia ennen silittämistä kostuttaa se vaikka suihkepullolla tai laittaa ulos kostumaan. Kannattaa myös aina tarkistaa paidasta oikea silityslämpötila. Kauluksen silittäminen aloitetaan täältä nurjalta puolelta. Ja nämä ihan nurkat ja reunat kannattaa silittää täältä reunasta keskelle päin, niin tänne ei jää ryppyjä. Ja sama homma tehdään täältä kauluksen oikealta puolelta. Kalvosimissa tehdään samalla tavalla ensin nurjalta puolelta reunasta keskelle päin. Hihan voi silittää joko käyttämällä erillistä hihalautaa tai tällä samalla tavallisella silityslaudalla. Hihan silitys aloitetaan keskeltä ja rautaa ei viedä ihan reunaan asti, jotta siihen ei synny terävää laskosta. Kun hiha on silitetty keskeltä, taita se niin, että alasauma jää tuonne hihan alle ja silitä loput hihasta. Näin siihen ei jää taitetta. Hartiakappaleessa pätee sama reunoilta keskelle periaate. Etukappaletta silittäessä paita kannattaa asetella laudalle ryhdikkäästi ja aloittaa silitys tästä nappilistasta. Sitä kannattaa vetää vähän samalla kun silittää, niin siitä tulee sileä ja ryhdikäs. Ja sitten silitetään toinen etukappale. Tässä joutuu vähän pujottelemaan nappien ympäriltä ja siitä kannattaa aloittaa. Ja sitten silittää loput etukappaleesta. Sitten meillä on vielä selkäkappale silittämättä. Silitetään pitkin rauhallisin vedoin koko selkäkappale. Valmista tuli. Muistathan lopuksi ottaa vielä silitysraudan pois seinästä.